Palkinto luovutukseen kutsutaan Petri Hella, ja Petri Hella on tuli eniten. Petri Hella tuli eniten tarjaotteluita kierrätysjoukkueesta pelannut pelaaja viime lauantaina 19. alaudella. Ottelun määrä oli tuolloin 355 ja tämän illan ottelu on se 356. Muistopokaali tästä saavutuksesta luovuttaa aiempia ottelusta ennätystä pitänyt Timo Lumiala, ja annetaan vielä molemmille raikuvat applaudit. Kovasta työstä, Mähkärin kiekko oikein hyvä. Ja toisena palkintona Jussi Pöyhölälle 300 ottelusta Kiehan sarjapeleissä. Ja palkinnon luovuttaja tulee luovuttamaan Petri Pöyhölä, joka on pelaajaurallaan myös pelannut reilusti yli 300, eli 309 ottelua. Ja annetaan vielä molemmille raikuvat kasvoille. Now who's the greatest in your dream?